Toni Nieminen, mäkihyppäjä, TV-kommentaattori ja myöskin vannoutunut hevosmies. Puhutaan vähän hevosen kengityksestä. Sä oot kuitenkin ravivalmentaja, hyvin tottunut tuon kengityshommaan. Niin kerro, mitä kaikkea sen kengitykseen liittyy. Aina pitää muistaa kengityksessä se, että kun puhutaan urheiluhevosesta, niin silloin kengitetään aina liikkuvaa hevosta. Ja totta kai sillä haetaan niin kuin siihen suoritukseen sitä maksimaalista nopeutta ja ennen kaikkea sitä, että se hevonen kestää sen kova reeni ja kaikki. Eli siinä on niin kuin hyvin monta asiaa, että noin niin kuin monesti käytetään nykyään kilpahevosella sitä, että reenissä niillä käytetään toisenlaista kenkää ja sitten kilpailuun sitä mahdollisesti kevennetään ja laitetaan jotain erikoisempaa kenkää sinne, että saadaan sitten ne huippunopeus ja se ominaisuus sieltä niin kuin maksimoitua, mutta reenissä kaikki lähtee siitä, että sillä kengityksellä pyritään pitämään se hevonen mahdollisimman terveenä ja nimenomaan se jalat terveenä, koska nuo kaviothan sen hevosen iskuvaimenin on ja silloin niin kuin sen kaviomekanismin pitää toimia ja se hevosen pitää seistä oikein tasapainoisesti kaikilla jaloilla. No entäs sitten ilman kenkää ja kenkiä ajoa? Mitäs sillä haetaan hevosen suoritukseen? No joo, kengit ajaminen on tietysti niin kuin lisännyt suosiota viime aikoina ja sillä tietysti niin kuin haetaan tietysti sitä, että haetaan edelleenkin niin kuin sitä maksimaalista suorituskykyä siellä kilpailutilanteessa ja sitten ennen kaikkea sitä, että se hevonen juoksisi ja ravaisi mahdollisimman rennosti. Eli monelle hevoselle kenkien poisottamisella haetaan sitä, että ne liikkeet niin kuin vapautuu ja väljenee sillä tavalla, että osa hevosista on vähän semmoisia, että ne vähän muksii jalkoissa kengät jalassa ja se tietysti kengätilassa tekee vähän kipeämpää, sitten otetaan kenkiä pois, ne menee rennommin, ne ei pelkää niitä lyöntejä niin paljon, että se on niin kuin sen takia monihevonen parantaa sitten siihen starttiin, kun ne saa mennä avojaloin. Kenkien vaihtaminen tietysti on semmoinen, että se sitten kysyy niin kuin sillä tavalla tarkkuutta ja kokemusta, että sitä on tehnyt ennenkin, että itse asiassa nyt talvikeleissä sitten kun käytetään pitkää hokkia ja se on tietysti lisärasitus vielä nauloille ja hevosen kaviolle, koska siellä on jää alla ja se hokki tietysti aika napakasti ottaa siihen radan pintaan, niin monesti vaihdetaan pelkästään nauloja sinne, että lyödään samoihin reikiin, mutta uusi naula, niin se sitten se kenkä pysyy siellä kiinni, että mikähän ei ole turhauttavampaa, kun tulla muutama 100 kilometriä sitten hevosen kanssa ravipaikalle ja ajaakseen puolikkaan kierrokseen ja sitten lentää kenkään ja se homma loppuu siihen, niin kyllä se niin kuin on sitten yksi semmoista jutuista, mikä varsinkin talvella pitää huolehtia, että siellä on tuoreet naulat, että kenkä pysyy oikeasti kiinni.